vituttanut yhtä paljon kuin nyt vituttaa. Ei se vitutakaan. Se on vaan niin paska peli, että se ei vituta. Grindfest. Nää on kaikki luotit. Ei, mutta siis että se on niinku... Ui, minut ammuttiin sin! Missä? Jätkä. Vessas, vessas! Oi juu. Siis, ei vittu, se on se tentisti! Kuka kämppii siinä? Kuka kämppii vittu täällä vielä? Ei! Ei jumala! Nyt tää, se nyt muu meni, hei, ei! Pelissä. Ei, siis... Olit siäkin? En kuollut, mä tapoin sen. Ei. Siis mitä vittu? Muu meni tunteisiin. Se ei mene samalla tavalla tunteisiin, kun se voit